Alexander Eeskanen, sulla aika maaginen alkukausi on ollut henkilökohtaisesti. Mitä oot mieltä omista otteista? No omat pelit on mennyt ihan hyvin omasta mielestä. Maalimäärin pitäisi saada vähän pienemmäksi vaan ja ottaa vähän enemmän noita taisteluvoittoja. On ollut niinku sellaista aika tasaista peliä itse, mutta sitten kuitenkin menee vähän liikaa maaleja omia, sitä pitää saada pienemmäksi. No, tämä on sulle ensimmäinen mestiskausi. Millaisiin tavoitteisiin sä lähit tähän kauteen? No totta kai me aina silleen joukkueen ekoin, että se on veskari tehtävä. Voitaan voittua joukkoille. Joukkoja lähdetään menestyä, mutta totta kai mä haluan itse niin olla ykkösmaalivahti tässä näin ja olla yksi aina parhaista veskareista. No sun tie tähän päivään, se on mielenkiintoinen. Oot IFK-kasvattaja alun perin, sit oot junioreissa käynyt ja viime vuonna sitten plussin maassa. Sensaatiomainen hopea sieltä. Kertaa vähän tuota sun polkua tähän päin. No joo, sehän on vähän erilainen kuin muilla. Et lähin tosiaan silloin 15-16 vuotta Jyväskylään ja vaan jääkiekon perässä. Siellä oli 3 vuotta ja sitten tuohon plussiin tuli viimeiseksi A-junnukaudeksi. Ja sitten niinku nyt Mestissä oli ihan aika luontainen paikka tulla ja niinku aika perusillinen pelaaja tuolla taas yllätään Mestikseen, mutta kuitenkin silleen, että en ole ikinä missään niin maajoukkaissa tälleen ollut, että vähän tullut puskista niin aina. No, isä on entinen liigapuolustaja Santeri Heiskanen ja tietysti myöskin valmentanut tätä sarjaa. Kuinka paljon sieltä tulee vinkkejä, tietysti eri paikan pelaaja, mutta Santerilla näkee myös puolustuspelistä, niin jutteletteko paljon jääkiekosta? No jutellaan silloin, kun sille on tarvetta. Et totta kai siltä tulee aina vinkkejä ja sitten sille on totta kai helppo puhua niin kaikesta, kun se kuitenkin on pelannut pitkän uran. Oikeastaan ymmärtää kaikesta, varsinkin niin kun se oli pakki ja itse veskari, niin siinä on se pakkiveska yhteistyö, niin kyllä sille on helppo puhua. No, Kiekko Vantaas ensimmäinen kausi sulle. Miten sä oot viihtynyt Vantaalle? Tosi hyvin, että täällä on tosi kiva olla. Ja Hyvä meininki kopissa aina ja on kyllä kiva. No, sulla myöskin aika hieno torjuntatyyli. Näkyy semmosia lauantai-urheiluruutu-torjuntoja. Tulee monta per peli. Mistä tommonen tyyli on tavallaan lähtösi? No kyllä se on, kyllä se on ihan oma tyyli. Et totta kai siinä on otettu vähän joskus Junnu ja Nerveskarjat malliin ja siitä se on ehkä vähän lähtenyt, mutta kyllä se on kuitenkin sellainen oma tyyli, minkä mä itse kehittänyt ja erilainen kuin muilla ja kyllä turha sitä lähteä vaihtaa, kun omasta mielestä toimii ihan hyvin.